Tämä meidän pääkonttorin uudistus lähti siitä liikenteeseen, että haluttiin tilatehokkuutta parantaa ja saada sitten samalla enemmän ihmisiä saman katon alle, eli lisätä yhteistyötä talon sisällä. Tärkeää on uudistuksessa, että yhteistyökumppani on luotettava, laatu on hyvää ja voidaan varmistua siitä, että pysytään oikeassa aikataulussa. Grano on meidän sopimustoimittaja ja ollaan oltu tyytyväisiä tähän lopputulokseen. Grano toteutti toimitila-uudistuksessa kaikki teipaukset, opasteet, numeroinnit ja seiniin tehtävät kyltit ja teippaukset sinnekin. Teippauksessa oli haastavia elementtejä. Krano toteutti meidän kanssa yhteistyössä myös tuoteideointia, eli ollaan kehitetty tähän erilaisia läpinäkyvyyksiä ja pilotoitiin ja testattiin siinä välivaiheessa monia versioita ja olemme tyytyväisiä lopputulokseen. Eli meillä on täällä eri kerroksia, meitä on yli 400 henkilöä tässä pääkonttorilla ne on auttanut tosi paljon henkilöstöä löytämään oikeisiin kerroksiin, kun ollaan väreillä ja isoilla selkeillä opasteilla ohjattu ihmisiä.